Moi! Tässä on Karri Koira. Terveisiä kaikille mun ihanille faneille. Olette ehkä kattonut koko päivän tässä, mitä tässä studiossa tapahtuu, koska olette seurannut Asfaltisoturi TV:tä. Toivon mukaan ainakin. Se näkyy tuo kaapelissa ja satelliittitelkkarissa. Ollaan tänään työskennelty täällä studiolla tämmösen biisin kanssa. Lähde munkaan. Haluaisitko kysyä siitä jotain? Missä kertoo? Se kertoo siitä, että jos on paskat kemmut, niin sitten me voidaan lähteä vaan yhdessä menee ja voidaan pitää yhdessä hauskaa. Mitä Kari... romanttinen biisi. Mitä Kari Koira pitää hauskaa? Syö tikkari. Onks levy tulos? Levy on tulossa. Pitäkää hatuista kiinni ja penkeistä ja autorateista ja stongista.